No niin, moikka taas kaikille, se on Tsepperi57 taas. Nyt mä vaan mun Legendary Chestin varmaan. Kyllä se varmaan ollaan täytänyt 3-2. On, se on siinä. Siinä se lepää. Mutta ensin mä menen yhteen quick matchiin. Josta löytää mulle kaverin. Löysihän se. No niin, lataa. Hotman, pikkasen lagittaa, mutta se on vai kestää. Yeah. Avaan tänne mun hyökkäys. Yes! Kaikki eliksirit meni siinä. Jou! Ui, tuo oli paha. Jou. Tästä tuli häviö. Ei tullut, joo niin. Mä ollaan aika selvästikin jo aina. Heti vekoleen visu. Sanoitko se kukoleen visu? Kakkas se sai kuolla. No, good game. Well played. Ei voi enää mitään. Yes. Riittää vielä puolustaa. Ei me saada näin mitenkään, joo. No, hävittiin tämä, mutta nyt mennään itse asiaan. Legendary Chest. Oottanut kauan kyllä. Joten, no niin, nyt se avautuu. Siisti animaatio. Ei! Mitä? Joo. No. Sä ainakin pääset kakoselle joskus. No nyt se on kakkosella. Tää ei mennyt siis yhtään niinku piti.